Sasaunan ovi ei ole tämän näköinen. Se on pelkistetty lauroista tehty, mutta niin mä halusin tähän sellaisen vähän semmoista kirkollista ja raamatullista henkevyyttä. Ja sitten kun olisi aikani sitä miettinyt useita öitä, meni siinä valvoessa. Ja sitten tuli välähti mieleen, että Jaakobin tikapuut, ne nousee ylös. Ja sieltä on näköyhteys niin tänne jumalalliseen valtakuntaan. No on, tässähän on lasi välissä, mutta henki menee mistä? Se menee kaiken läpi. Sitten mä suunnittelin nämä raput. Ne näyttävät, ei siinä ole rappuja, mutta se näyttävät, että ne on raput. Ne on ne Jaakobin tikapuut. Ja tästä sitten sisällä. Ja sitten nämä koristeet, nämä on aivan niin ortodoksikoristeet, että nekin vaan tuosta 1-2 synty. Ja tämä keskikupalli, se on pelkällä puukolla tehty, että sitä ei ole millään sorvattu eikä sillä hiekkapaperia käytetty. Ja näin poispäin. Ja sitten tämä pikkusen tämmöistä kirkollisuuttahan siinä on, nämä tällaiset terävät päät, että se kohdistaa tänne ylös. Aivan niin kuin toi sipulikin tuolla ylhäällä. Niin sekin niin korostaa ylöspäin, että siellä on jotain. Digityy. Digityy. Ei mikään näköislehti.